toiseen. Ensimmäinen möhkäle tulee. Hiukset. Useammin vähän ton. Ei jumalaa. Mä voin heti alkuun sanoa, että mä en sitä vittu ole mikään hiusten väljäämisen ammattilainen. Tää. Vittu sä oot homon näkönen. Otapa vähän niitä sun hiuksia siitä eestä. Mitenpäin? Ja vielä ylöspäin, silleen ettei tuu sun naamaa. Vittu. Polkka mekuus. Kauan näette pitää olla? Oliko se vartti vai puoli? Ei jumalauta. Viha et viha. Vittu kun mä en näe. Jumalauta. Vittu kun täällä käytän osia. Nyt joka tappaa varmaan Tommiin. Sori. Mitä? Voi helvetti. Kannattaa. Vieläkö pystyy? Tää olis tehdä jääkiekkoarvostelua. Tää olis tehdä jääkiekkoarvostelua. Varmasti. Teki sen tää paskas. Oh, sori. Tää nyt vittu niin paljon vielä laittaa. Vittu lähde ikinä. Lähtee. Tää vittu mohtaa väliin. Ei saatana. Ai jumalauta, mitä jäbää näyttää. Nyt tosta tän jälkeen varmaan ihan niinku pakko sanoa, että pakko ottaa. Vittu, jos nyt sä et saa pillua nyt ikinä. Tää tulee ihan muuta kuin pillu. Munaa. Tää on hyvin helppo. Tää vittu puppas. Tää vittu töyhtö hyppää tähän. Mikä? Tuo kaikessa vähän. Vittu kun ei tarvitse katsoa. Sitä meni vähän tuohon sun kormuille hiuksille. Ei helppo. Mut ei vaan. Ai saa. Oh my god, menikö sä mulla niiden hiuksille? No ei. Niin vittu, kun sä et nää ees. Riittääkö tuo? Joo. Mistä tuon niin tappas? Leikkaa kaikki hiukset pois. Kyllä tämän päänaakaan jää sun. Vittu, mä vaan haluan varmistaa, että tää on vittu joka paikassa, ettei sun ihan sellaisia läikkiä. Totta. Eiköhän se nyt oo ihan hyvä. No, nyt pipoo päähän R-llä. Ei helppo. Älä nyt läittää tätä kun haluaa. Niin kauan näette tää? Onks se sun kulmatkin liilat? Ei. Joo, laitetaan sun kulmat. Joo, kato! Laitetaan! Jos sä näet sun. Kauan näette pitää nyt olla? Vartti, ei puoli tuntia. Kai. Ei helppo. Minä kristoa siinä puoli tuntia. En oo ajatellut. Okei. Okay. Onko teillä röökiä? Ei. Onko sulle? Onko sä tarjot? Oota, mä pyyhin vähän tässä sun ohtaista. Joo, kannattaa. Ehkä vähän näin.
Tonne nyt meni vähän, mutta ei sovittaa. Mä laitan sinne päin vielä hiukset. Kyllä. Tiedätkö?